tiedoitus. Se pizza, minkä mä teen uutena vuotena, niin se ei ollut se täydellinen pizza tietenkään, koska se pizzahan näytti ihan paskalta. Se täydellinen pizza odottaa tuolla, mutta kun unsubatlon on kesken. Siis porukka ei nyt vaan poista niitä tilauksia. Niitä on poistunut parikymmentä. Siis monta kuukautta ja vain parikymmentä. Ja nyt on alle 10 jäljellä. Mutta toisaalta voi kysyä, että miksi porukkaa kiinnostaisi täydellinen pizza niin paljon, että marginaalikanavalta poistetaan tilaus. Mutta toisaalta porukka on tilannut sen. Mutta kyllä se ajan kanssa, kun tekee paskakontenttia. Ja mietin, että pitäisikö Elite Dangerousia ruveta pelaamaan silleen, että ei puhu mitään. Ja se ei olisi skriimi, vaan se olisi vaan what. Aivan järkyttävän pitkiä ja... Oh. Voitais mennä itse asiaan. Tuolla puhuttiin äsken Puolaa. Nyt ne hiljeni tietenkin, kun laitoin kameran päälle. Mä otan Gainia lisää. Puhuisiko aina kohta lisää BZ-Puolaa? Ei ne puhu. Heti kun laitan kameran pois, niin ne alkaa varmaan puhua. Mutta USB-6 kuuluu Puolaa. Se on aika varmasti Puolaa. Sitten minulla on... Tää ei ole mikään WebSTR-juttu, vaan tämä on tämmönen. Maksu vissiin 40. Tässä pitää olla tämmönen vahvistettu USB. Että se jaksaa tonne hemmetin koneen taakse. Jupiteri ei ole lomalla. Mutta on kotona parempi. Ja antenni on... No nyt siinä on kaihtimet eessä. Tässä on antenni. Et kun haluaa kuunnella. Letku menee tästä aina siihen laitteeseen, mihin mä haluan. Sitten on RHA68 metsästysradio. Näitä sai RXTX sitä halvalla sen takia, kun tää on malli, mikä kyykkää pakkasessa. Sai alennuksella. Harmi, kun Helsingistä tätä ei käytetä. Haminassa oli ihan kunnon vihapuheet ja örimet ja öyhytykset siellä. Kuten LACPFM3. Porukka puhui tunnin siitä, että miksi ei saa vihapuhua. No, just tänne vihapuhu tunnin. No sit mä omistan tällaisen. Sieltä joku häli. Ja tämähän vaatii radioamatorin luvat. Muuten tämä hallussapito on laitonta. Mut mä korjasin tämän asian suorittamalla MPK:ssa radioamatööri verkkokurssin. Eihän tossa näy mitään liikatietoja, eli näkyyksi? Ei siinä. No kuitenkin tommonen. Sitten se tulee tämmönen kortti. Se on voimassa toistaiseksi, eli ikuisesti, ellei tee jotain täysin kahelia. Ja. Se on Niin, täällä on tarkoitus Vantaan toistimeen päästä höpiseen. Tää on vissiin 8 wattia maksimia. Mut kun on sinnekin matkaa, nyt pitäisikö hommata tuolle parvekkeelle kunnon systeemit. Nyt sinne menee vaan tää CB-läpivienti tuonne noin. Oi hemmetti. Tollanen systeemi. Sinne voi vaikka mitä antennia pistää. Tämmönen antennisvitseri. Ei paljon maksa. Mutta mikä se tämä Vineon nyt pääaihe olikaan? Niin se oli tää uusin pulma, eli mä sain nyt putkiremontin jälkeen tän taas tästä käyttöön. Niin tämähän tää tai niin kun ei mulla housu jalas, niin ei tää silleen niinku tää efekti näy, mut siis
tässä siis perinteisesti kaikki, jotka tietää, niin tietää pyörää tälleen, käännetä ohjaustangosta, niin sit toinen kääntyy, toinen ei. Alko sapettaa se efekti. Ihmettelin, että miksi ajaessa kolisee ja kälisee ja pelottaa, että kohta vedetään nurin. Tämän kanssaan ei mitään pyöräilykypärää käytä, mutta se saattaa olla, että se on myös kiinni osittain tästä näin, kun tää helisee. Oh. Huhhuh. Mitähän sille tekisi? No varmaan pitää ruuvata. Siis mä kirisin tota. Sit mä löysäsin tätä ja ei voinut kiristää. Ja mä yritin ohjeesta katsoa, että mikä tää mekanismi on, mut en mä ymmärrä sitä. En ymmärrä ollenkaan. No sohvan pohjalla on nyt putkiremonttihan loppuu jo syksyllä, mut kun no ei noitten muovien kanssa mikään kiire on. Olkoon muovit sohvan pohjalla. Ja pöly. Oliko mulla jotain muuta? Ei mulla mitään muuta.